Koko L laitetaan akselille etutassuun ja koko M takatassuun. Koko L käytän etutassuun ihan sen takia, että saan tuon kannuskynnen jäämään tonne liepeen alle, ettei se pomnaha sieltä tekemään pahojaan. Siitä tulee pahanäköistä jälkeä, kun se nousee tonne ylös. Erittäin helposti puettavia ja kestää kyllä minkälaisen sään tahansa, vaikka lumikuorimista jalka menee läpi, niin tämä ei siitä hätkähä, ei jää maastoon näitä tossuja. Tässä on yksityiskohtana tämä kumppari, minkä alta tämä lopulta laitetaan tämä tarranauha, niin se ei pääse irtoamaan kovassakaan vauhdissa. Vähän voisi leikata tuosta lyhyemmäksi tästä näitä tarranauhoja. Näitä kyllä pääsee käyttämään useamman kerran per tossua. Nämä on aika kestäviä. Nyt on ulkona semmonen rapiat 10 astetta pakkasta. Maassa ei ole lunta yhtään, siellä on erittäin kova jäinen multa pohjalla. Niin käydään testaa. Se on varmaan pahin keli, mitä tossulle voi olla. Ihan teräshangen ohella, että ne kyllä syö näitä. Nyt lähtee sitten takajalkaan nämä ämmät. Tuolla tunnelissa, missä tämä tarranauha menee, niin siellä on kuminauhaa mukana, niin se antaa mukavasti joustua tälle kokonaisuudelle, että se ei sillain purista, se antaa periksi. Ja siksi näitä voi laittaa aika napakasti kiinni. Nyt on tossut puettu. Lähdetään vähän katsomaan, mitä se maasto meille tänään tarjoaa. Niin. Jatka vaan. Hyvä. Paikka! Viisi kilometriä takana hakua. Tossut on pysynyt erittäin hyvin paikallaan. Koirasta ei ole huomannut mitään. Ei tykkäisi näistä tossuista. Vauhti on jatkunut ihan hyvänä ja tossut ei ole kulunut yhtään. Tosi napakasti vielä just siinä paikalla, missä pitää ollakin. Päivä 2 Kaardoki alita tossuilla. Sen verran muutosta, että lyhensin noita tarranauhoja. Näyttääkin nyt hyvältä. Ulkona on semmonen 15 pakkasta. Ei kovin pitkää lenkkiä pysty tekemään. Muuten samanlainen keli kuin eilen. Eli ihan älyttömän jäätävä näille koiran tassuille ja myös tassutossuille.
Tänään otettiin mukaan myös vanhempi koira. Se ei kauan kerännyt täällä juostakaan, kun päästiin jo tilanteeseen. Hänellä myös on Guard-Dogin tossut jalassa. Sama rengastus kuin Akselilla. Paikka! Paikka! Tässä on nyt reilun viikon testijakson Alita-tossut. Joka setillä on juostu 20 kilometriä aika tarkalleen. Tänään oli nämä 10 kilometriä Akselilla ja niin kuin kuvasta näkyy etutassuista toinen on mennyt läpitse, toinen on varmaankin pian menossa läpitse. Ja sitten nämä takajalan tossut, näillä varmaan vetäisi vielä toisen 20 kilometriä. Tässä on David Brightin setti. Molemmat etutossut on mennyt lävitte ja takatossuilla vielä juoksisi useita kilometrejä. Todella hyvin pysyy nämä tossut jalassa. Ne on aina ollut siinä kohtaa kiinni, mihin ne on kiinnitetty. Minun mielestä näitä tossuja on kyllä vaikea voittaa kenenkään kilpailija. Nämä oli kyllä ihan ääriolosuhteet.